No niin, kyllä. On nättiä. Petri tulee. Aina. Mä oon täällä, mä oon tuolla. Joo, Petri tulee talveks, keväks, kesäks, syksyks kans. Petri tulee, vittu soita 112. Heinähattu, varvas, kurkkarsu, kasta. Mä en lähde mihinkään niinku purkkatu kasta. Riimit sisä eka otoksella. Silti jätän teidät pyöriin niinku ryssät sotoksella. Sijoitan itseni niinku satonkorjus. Petrin sanat lähtee ku vittu vanhan Naton ohjus. Se on vaan mun räppi tää. On yhtä vihattu ku se on sama rättipää. Turha yrittää mua poistaa pois. Jos haluat laulaa perässä, toista pois. Kuka sanoilla tälleen loistaa vois? Mä oon vittu aino, kuinka